Moi, mä oon Ella. Moi, mä oon Suvi. Tänään me ajateltiin, että me kuvataan teille meidän ensimmäinen video. Ja me ajateltiin kertoa meistä molemmista 10 faktaa. Eiköhän mennä videoon. Eli siis ensimmäinen kysymys. Mitkä meidän nimet on? Mä oon Ella. Ja mä oon Suvi. Sen varmaan pystyy päättelemään tuosta kanavan nimestä. Seuraava kohta, että minkä ikäisiä me ollaan ja koska meillä on niinku synttärit. Niin mä oon 16 ja mulla on tammikuussa synttärit. Joo, ja mä oon kans 16 ja mulla on lokakuussa synttärit. Kolmas kysymys. Mistä me ollaan? Etelä-Suomesta. Niin. Sitten mitä me harrastetaan? Mä käyn kuntosalin. Mä harrastan partioa, soitan kitaraa, bassoa, tanssin ja purehdin partion kautta. Vai kaikkea? Kyllä. Monitoimi-ihmisiä ollaan. En mä ollut tietää enempää. Hyvä, hyvä vaan. Viides kysymys. Meidän perhe. Mulla kuuluu perheeseen vaan äiti ja koira. Mun perheeseen kuuluu isä. Ja mä asun mun isän kanssa tällä hetkellä, mutta mulla on myös äiti, joka asuu Vaasassa. Ja sit mulla on 4 sisarusta. Miksi me halutaan tehdä videoita? Molemmat meistä on miettinyt tosi kauan videoiden tekemistä, mutta kumpikaan ei vaan ole saanut aikaiseksi aloittaa. Ja me lyötiin viisat päämme yhteen. Ja... Tosi viisat. Just näin. Eilen. Joo. Vai edellispäivä? Eilen. Eilen lyötiin 500 päivää. Eilen. Ja nyt sitten niin tässä ollaan. Kysymys numero 7. Missä koulussa me ollaan? Me ollaan lukios ja me ollaan ihan samassa. Lempikouluaine. Liikunta ja matematiikka. Me ollaan ihan vaan liikunta. Kysymys numero 9. Mikä se on Ella sun suosikki bändi? No ei mulla niinku semmoista yhtä oo, mutta vähän kaikki. Okei. No. Mun suosikkibändi on tommonen Hollywood Undead. En osaa lausua, mut lempibiisi tällä hetkellä. Mä en tiedä miten se lausutaan, mut Shakira ja Try Everything. Mä voidaan kirjoittaa ne kaikki tähän näin. Mun lempibiisi tällä hetkellä on Bradin Saturnus. Kysymys numero 10. Ketä ihailet? Mä en... Oikein tiedä. Ehkä... Herra Jumala, ei semmosi. No, mun vanhempi. Mulla on hyvä. Äiti. Äiti on kyllä semmoinen. Äiti on paras. Terkkuja äiteli. Kyllä. Ihan varmasti kattoo. Mun äiti ainakin kattoo se tilas. Ei, mutta se kuitenkin kattoo. Terkkuja äiti. Tää video oli meidän osalta tässä. Jos tykkäsit, paina peukku ylös. Jos et tykännyt, paina silti peukku ylös. Iso peukku. Iso peukku. Ja muista tilata meidän kanava. Ja muistakaa ottaa meidän sosiaaliset mediat haltuun. Ne löytyy tuolta kuvauksesta. Ja tän seuraavassa videossa. Moikka! Mä oon minä seuraavassa videossa!